Sairastunut lääkäri. Myrskyisinä päivinä ja lumen välkehtiessä kuutamoöinä kaikkialla oli hiljaista, ja kaikki olivat syvässä unessa, tontut taloissaan ja metsänväki koloissaan ja pesissään. Mutta silloinkin metsässä käveli lumikenkiin ja kaulaliinaan sonnustautunut hahmo pientä laukkua kantaen. Kukakohan se oli? Arvaatteko? Se oli Rentukka, lääkäri Tonttu. Se tuli aina, kun kutsuttiin, ja hoiti kaikenlaisia sairauksia vatsanpäänteestä flunssaan ja hammassärrystä keuhkoputken tulehdukseen. Millaistakohan metsässä olisi ollut ilman lääkäri Tonttua? Eräänä päivänä sattui kummallinen tapaus. Joku oli kutsunut Rentukan paikalle, mutta se ei tullutkaan. Potilas odotti odottamistaan, mutta kukaan ei tullut. Lääkäri oli varmaan vain myöhässä. Mutta tunnit kuluivat, eikä lääkäri Tonttua kuulunut. Ei kai se vain ollut unohtanut. Mahdotonta. Pidättelikö lääkäriä lumi ja kylmyys? Mahdotonta sekin. Mikä sitten? Joku juoksi lääkärin talolle ja koputti oveen. Kukaan ei vastannut. Niinpä koputtaja astui sisään. Lääkäriä ei näkynyt missään. Metsässä annettiin viipymättä hälytys. Ja juuri kun kaikki olivat valmistautumassa etsintäpartioon, hiiri toi hätkähdyttävän uutisen. Lääkäri on sairas, tulkaa pian, hän on minun talossani. Sairastunut lääkäri, hyvänen aika. Kukas häntä oikein hoitaa? Siili, kontiainen, orava, päästäinen, yksi hiirisiskoksista ja piisami riensivät hiiren talolle. Täällä makuuhuoneessa, sanoi hiiri. Ja siellä lääkäri makasi korkeassa kuumeessa. Oi, kylläpä jomottaa, se vaikeroi kähisten. Meidän pitää tehdä jotakin, komensi toisten jäljessä saapunut leppäkerttu ja avasi lääkärin laukun. Kaikki tungeksivat lääkärin ympärille. Ne mittasivat kuumeen, panivat sen vatsalle kuumavesipullon, katsoivat sen kurkkua ja kuuntelivat sen sydämen lyöntejä. Mikä häntä vaivaa, kysyi hiirineiti. Sanoisin, että krooninen kurkunpään tulehdus, julisti kontiainen. Minä taas epäilen vatsakatarria, komplikaatioineen, sanoi orava. Minä annan hänelle penisiliiniruiskeen, sanoi siili. Minusta kannattaisi avata hänen vatsansa, sanoi orava. Silloin Rentukka avasi silmänsä ja mumisi. Ei, älkää tehkö mitään, antakaa minun olla rauhassa. Parannun kyllä ihan itsekseni. Mahdotonta, julisti siili. Kukaan ei parane itsestään, tokaisi kontiainen. Se on lääketieteen vastaista, lisäsi orava. Kuunnelkaa minua, vastasi Rentukka. Älkää tehkö mitään. Pitäkää vain kaminassa tulta, hakekaa pullo omenamehua ja antakaa minulle sitä ruokalusikallinen 4 tunnin välein. Metsän väki teki kuten lääkäri oli käskenyt. Hiirineiti toimi sairaanhoitajana ja antoi lumessa tarpomisesta pahoin kylmettyneelle Rentukalle sen lääkkeet. Ja voitteko uskoa? Jo ensimmäisen omenamehulusikallisen jälkeen se tunsi olonsa hiukan paremmaksi. Onneksi. On nimittäin vaikea tulla toimeen ilman lääkäriä. Rentukan sairastamisen aikana mustarotta otti potilaat hoitaakseen. Se pukeutui hienoon valkoiseen takkiin ja avasi toimiston, jonka ovessa luki. Mustarotta, yleislääketieteen tohtori Rentukan tilapäinen sijainen. Vastaanotto kello 10-12 ja 13-18. Kaikenlaisia hoitoja kaikkiin vaivoihin. Täydellinen parantuminen taattu.
Ihme kyllä, mustarotta todella paransi jokaisen potilaansa. Kaikenlaisia hoitoja kaikkiin mahdollisiin vaivoihin. Oikeasti hoito oli kuitenkin aina sama. Potilaan vaivasta ja sairauden luonteesta riippumatta. Kaikki saivat risiiniöljyä. Oli kyseessä sitten oikea tai kuvitteellinen sairaus. Musta rotta jakeli sitä niin käheään kurkkuun, murtuneeseen sääreen kuin niskan jäykkyyteenkin. Jokunen potilas parani ilman mitään hoitoa. Esimerkiksi Majava vain piipahti paikalla ja tokaisi itsekseen. Onpa fiksu lääkäri. Pelkkä hänen näkemisensäkin saa minut voimaan parain. Kärsin kyllä mieluummin särystä kuin nielen tilkankaan risiiniöljyä, totesi Majava itsekseen.